Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin ja uusi Kalapaikka-sarjan kakkososaan. Tässä sarjassa käydään uuden kalapaikan etsintää ja tässä jaksossa välineitä ja tarvikkeita, mitä kalalle kannattaa ottaa. Ensimmäisenä muistetaan taas, ollaanko menossa kalan veneellä vaiko jalalla. Jalan mentäessä muistetaan se, että kumpparit ovat mahdollisesti hyvä väline. Mutta tässä vaiheessa kalastusvälineisiin. Kalan voi ottaa esimerkiksi tällaisen virvelin, kaksiosaisen, tai sitten vaikka tällaisen teleskooppivirvelin, apukardia. Käytäänpä nyt tässä vaiheessa tämän apukardian teleskooppivirvelin ominaisuuksia. Eikä tämä virveli on siitä hyvä, että se mahtuu reppuun pieneen tilaan. Kuitusiima on hyvä lisävaruste sekä haukiperuke. Avaan tämän nyt tästä näin. Käydään vähän läpi tätä. Noin. Ja täältä otetaan sitten tämä kokko. Pieni hetki. Noin, ja nyt on virveli kasassa. Käydään tästä perusominaisuuksia läpi, koska tämä virvelihän nyt ei hirveästi ole ollut esittelyssä. Elikkä täällä on Fladenin kela ja ihan hyvät ominaisuudet. Vapaana meillä on apukardia ja viehesuositus on tässä sellaiset, se lukee täällä. Näkyykö se sitä kameralta? En tiedä, mutta viehesuositus on 5-30 grammaan. Eli tällä pystyy heittämään ihan hyvin. Pituutta tällä vavalla on tarpeeksi, eli tällä on ihan hyvä kalastella sitten kun mietitään, että heiteltäisiin rannalta. Ja tämähän on tosiaan pienen tilan menee vaikka reppuun mahtuu, että sinällään helppo kuljettaa. Ja joo, kelaa voi vaihtaa. Tähän on vaihto Fladenin kelaa ja silleen. Tästäpä mulla ei ole muuta. Sitten hiukan uistimista, mitä sinne kannattaisi ottaa. Eikö ahvenen kalastukseen tällainen Fladenin setti, hän on hyvä. Ja katsotaan vähän tästä sisältöä, mitä täällä setissä on. Okay. No, eikäs täällä löytyy tämmösiä ja täällä on hyvä lisänä tämä tämmönen pidike, eli ne pysyy siellä. Eli tässä on aika hyvä tämmönen kimmelto ja tähän voi haukikin ottaa. Ja tämmönen aika perus setti. Takas tonne. On se ihan mennyt. Sitten tässä on myös kultaa, kuparia, tuommoista vähän maalattua ja tuollaista. Ja housussa semmoista punaiset lärkkäät ja ahven kiinnostuu aika hyvin siitä. Ja hauki myös. Eli siinä on semmoinen hyvä setti. Ja viehet pysyy järjestyksessä. Tossa noin. Ja sitten otetaan seuraava juttu, missä meillä on kuvia. No niin, ja täällä nyt on kuvia
eikä mitä jikejä on täällä jotain muuta. Voisin esitellä niitä vähän teille. Ensimmäisenä tässä on tämmönen isompi jiki ja tää on haukijiki, voisi sanoa. Eikä lapapyrstönen ja tämmönen iso hyvä unti. Se oli siinä. Tämmöstä punaista jikiä. Vähän tuosta ärsykeväriä voisi sanoa. Ja tommonen ja hyvä jiki, tämmönen lervottava pyrstö. Hyvä semmonen. Sitten täällä on tämmöstä jikiä. Tämmöstä ahvenen väristä ahventa. Voisi tulla tämmöisellä. Tuleekin. Sitten täällä on koukkutettuna yksi tämmönen. Ykäs tuo nyt tuo hyvin tuo. Eikä se tommonen oranssi-keltainen jiki. Tuossa päällä on oranssi ja tuossa alla keltaista. Näkyykö se? No, toivottavasti ne. Tässä on tämmönen pinkki. Vähän siinä on tommoista glitteriä, voisiko sanoa. Eli sellaista siinä pinnalla tai tuossa jikissä ja tommonen pyrstö. Semmonen ärsykeväri tuo pinkki tällä. Sitten on tämmöstä ja tämmönen vihreä keltainen. Tämmönen nelisekanttinen ja tommonen. Sama taitaa olla sarja kuin tuo se iso jiki. No tämmönen pyrstö on katkennut tästä jikistä. Ja tää on tämmönen oranssi keltainen ahven jiki ja kuhaa ja voi psahtella. Tässä on keltainen ja tuossa alhaalla ja oranssi ylhäällä. Sitten tässä on tämmönen mutta sama mikä oli se äsken vihreä jiki, mutta tässä ei ole vaan niitä ahvenen raitoja. Tämmönen sirppi, 7 senttinen. Sitten meillä on täällä tämmönen. Ja tääkin on tämmönen oranssia tuossa pään kohdalla ja tommonen herkkä untinen. Sitten meillä on täällä vielä tämmönen koukutettuna sininen jiki. Tai tuossa on kirjoitus alhaalla. Ja se on vielä tämmönen pörstö. Katkenne. Mutta siinä oli vähän valikoimaa, mitä sinne kannattaa esimerkiksi ottaa. Tähän kalalle voi ottaa mato-ongen ja teleskooppilapa. Siitä hyvä, että saa harjat mahtumaan. Tekin on erilaisia, on 5 metristä ja 3 metristä ja kaikkea. Voisitte katsomaan, missä on se tietoa. Sitten vielä muita tärkeitä asioita on esimerkiksi ottaa mukaan veneelementönsä pelastusliivit ja muuten sitten puhelinta ja säänmukainen varustus, ranskalaisessa kumpparit voisi olla aika hyvät, niin pystyy vähän kahlailemaan korkeavartiset kumpparit ja silleen. Sellainen ihan hyvä varustus on semmoinen. Ja jos haluatte veneen varustusta, eikä siis mitä otetaan veneeseen kun lähdetään kalaan, niin jos tää saa 100 tykkäystä tää video, niin laitetaan sellainen video, missä laitetaan veneeseen mitä otetaan mukaan ja mitä sitten. Ja veneellä kalapaikalle menemistä ja kalastus sieltä, niin 100 tykkäystä, niin tulee semmoinen. Mut joo, tää jakso oli nyt tässä ja ensi jaksossa sitten kalastellaan. Ja ei muuta sitten. Se on moro.